Hei, olen Mari-Pauliina Vainikainen, opetuksen ja oppimisen professori kasvatustieteiden ja kulttuurin tiedekunnassa. Johdan siellä myös koulutuksen, arvioinnin ja oppimisen tutkimusryhmä Realia. Mä oon alun perin psykologi, josta tuli koulutuksen arviointitutkija, ja mä haluan ymmärtää, minkälaiset tekijät vaikuttaa siihen, miten ja mitä lapset ja nuoret koulussa oppivat. Kun mä psykologina mietin, että mikä kaikki siihen oppimiseen vaikuttaa, niin mä aloitan tietenkin sen usein oppijasta itsestään. Ja sit seuraavaksi mä tarkastelen oppijan lähiympäristöä ja siellä olevien ihmisten toimintaa. Ja tästä näkökulmasta mä teenkin aika paljon koulutuksen arviointitutkimusta. Eli mä analysoin laajoista pitkittäisistä tutkimusaineistoista, että miten se oppilaiden osaaminen tai oppimisasenteet kehittyy. Ja minkälaisia vaikutuksia esimerkiksi oppilaan taustalla tai haasteilla tai vaikka luokkakavereilla voi niihin olla. Mutta jo aika kauan sitten mä kiinnostuin myöskin koulutuspolitiikan tai koulutussosiologian tutkijoiden esittämistä kysymyksistä, vaikkapa siitä, että minkälaisia seurauksia erilaisilla poliittisilla päätöksillä voi olla siihen, että minkälaisiin asioihin koulussa keskitytään. Tai että mikä vaikuttaa erilaisista taustoista tulevien oppilaiden todellisiin mahdollisuuksiin edetä opinnoissaan. Ja näitä kysymyksiä koskevat teoriat ankkuroituukin itse asiassa aika erilaisille tieteenaloille kuin mihin mä olin itse tottunut. Mutta koulutuksen tasa-arvo oli tekijä, joka yhdisti näitä kaikkia. Ja tämän vuoksi mä oikeasti lähdinkin ensin hakemaan sille semmoista määritelmää, joka oikeasti mahdollistaisi sen nimenomaan psykologisen näkökulman koulutuksen arviointiin. Koulutuksen tasa-arvo on meille tärkeä käsite, sillä koko meidän peruskoulujärjestelmä on oikeastaan rakennettu sen varaan noin 50 vuotta sitten. Ja just tämän vuoksi niin se on yleensä myös näissä Suomessa toteutettavissa koulutuksen arviointitutkimuksissa pääasiallinen tavoite. Eli me halutaan selvittää, onko meidän koulutusjärjestelmä riittävän tasa-arvoinen vai onko siellä jotakin asioita, jotka ehkä edellyttäisikin jotain toimenpiteitä. Mutta on itse asiassa yllättävän vaikea kysymys, että mitä meidän pitäisi oikeastaan mitata, jos me halutaan ottaa kantaa sen järjestelmän tasa-arvoisuuteen. Meidän arviointitutkimuksessa toimii periaatteessa aika hyvin sellainen jaottelu, jossa me toisaalta katsotaan erilaisista taustoista tulevia oppilaita ja niiden tasa-arvoisia mahdollisuuksia edetä siellä koulutuspolullaan sillä omalla tavoitetasollaan. Ja englanniksi tätä kutsutaan termillä equity. Toisaalta me taas tarkastellaan oppimistuloksissa mahdollisesti esiintyvää vaihtelua liittyen erilaisiin taustatekijöihin tai vaikka koulun sijaintiin. Ja tätä kutsutaan englannissa equity-termillä. Mutta tässäkin tulee oikeastaan aika hankalia kysymyksiä eteen. Esimerkiksi se, että me tiedetään, että yksilöiden välillä on synnynnäisiä eroja, ja ne näkyy kognitiivisessa suoriutumisessa läpi koko elämän. Tämän vuoksi mä edelläkin äsken käytin sanaa yksilön etenemismahdollisuudet omalla tavoitetasollaan. Silloin tästä tulee hankalasti ratkaistava tasa-arvokysymys, kun me arviointitutkimuksissa havaitaan, että yksilölliset erot ja esimerkiksi oppimisvaikeudet kytkeytyy osittain myös perheen sosioekonomiseen taustaan. Kuitenkin yksi koulutuksen tasa-arvon perusajatus on, että se sosioekonominen tausta ei saisi näkyä niissä oppimistuloksissa. Mutta mitäs jos tässä on kyseessä asia, periytyvä haaste, joka on osaltaan jo vaikuttanut sen lapsen vanhemman matalampaan koulutustasoon. Ja näin ollen se, että meidän koulutusjärjestelmän tavoitteena olisi erojen, taustanmukaisten erojen poistaminen, niin se ei ole oikeastaan mahdollistakaan. Ja silloin meidän pitäisikin ottaa tavoitteeksi erojen kaventaminen niin pieneksi kuin mahdollista. Ja tästä me päästäänkin sitten toiseen tasa-arvokeskustelun ja mulle itselle tärkein inkluusiokeskustelun kriittiseen kysymykseen. Eli siihen, että onko se tasa-arvo sittenkään sitä, että kaikki saa samanlaista kohtelua. Vai onko se sittenkin sitä, että jokainen saa nimenomaan yksilöllistä kohtelua niiden omien tarpeittensa mukaisesti. Ja näinhän tämä toimii meidän erityisopetusjärjestelmäkin, joka on saanut maailmanlaajuista huomiota ihan perusopetuksen alkuajoista lähtien. Suomi on itse asiassa koulutuksen arviointitutkijalle tosi kiinnostava tutkimuskohde, sillä tosi monissa muissa maissa kouluja rankaistaan huonoista suorituksista ja palkitaan hyvistä. Mutta Suomessa itse asiassa resursseja suunnataan enemmän sinne, missä niitä haasteita on enemmän. Ja joissain kaupungeissa on ihan erillisiä rahoitusmallejakin tähän. Ja tämä meidän oppimisen ja koulunkäynnin tuen malli, joka on myös saanut osakseen kritiikkiä siitä, että tuen toteutukseen liittyen on paikallista vaihtelua. Mutta myös sen taustalla on hyvin vahvasti ajatus siitä, että kaikkein eniten tukea tarvitseville myös kohdennetaan eniten tukea ja resursseja. Ja näin mä uskallan väittää, että tämä koulutuksen tasa-arvon ideologia leimaa edelleenkin vahvasti tätä meidän suomalaista peruskoulujärjestelmää näin 50 vuotta myöhemminkin. Mutta mitä sen yksittäisen oppilaan oppimisen tai oppimisedellytysten kannalta oikeasti on väliä, että minkälaisia ideologioita meillä on tunnistettavissa kansallisella tasolla, tai vaikka vielä kauempana, ihan näissä globaaleissa koulutuksen tulevaisuutta koskevissa keskusteluissa asti? No itse asiassa aika paljonkin.
Jos me lähdetään miettimään sitä, että mikä kaikki siihen oppimiseen ja oppilaan osaamisen kehittymiseen oikeasti vaikuttaa, no meidän pitää tietenkin tarkastella sitä itse oppijaa, mutta palataan siihen kohta. Katsotaan ensin oppimistilanteita ja niiden tavoitteita niiltä osin, kun ne ei ole siitä oppijasta itsestään lähtöisin. Hyvin rakennettu oppimistilanne on tietenkin sellainen, jossa oppijat kokee sen omistajuutta ja toimijuutta, ja silloin niitä tavoitteita tietenkin tulee hyvin paljon myös sieltä sisältäpäin. Mutta viime kädessä se, mitä siellä opetussuunnitelmissa lukee, niin ne kuitenkin määräytyy sen oppijan ulkopuolelta. Parikymmentä vuotta sitten Helsingissä Jarkko Hautamäen johdolla julkaistiin Oppimaan oppimisen teoreettinen viitekehys, ja sen peruskysymyksenä on, että miten oppija hyväksyy sen oppimistilanteen vaatimukset ja päättää tietoisesti käyttää sitä omaa osaamistaan sen tavoitteiden suuntaisesti. Mutta jos me halutaan ymmärtää, että miten ne oppimistilanteet muotoutuu ja mistä ne tavoitteet tulee, miltä eri tasoilta ne tavoitteet tulee, niin me tarvitaan muitakin teorioita. Ja tässä kohdassa me voidaan soveltaa Bronfenbrenneriltä lainattuja käsitteitä. Oppimistilanteet, niiden tavoitteet, konkretisoituu aina vasta jossain lähikehitysympäristössä. Ja oppilaan kaikissa eri lähikehitysympäristöissä, joita on siis monenlaisia, niin niissä esiintyvät vuorovaikutussuhteet ja tapahtumat, ne vaikuttaa osaltaan sit siihen, että miten se oppilas toimii, kun se kohtaa uuden oppimishaasteen. Ja jos me lähdetään miettimään sitä, että miten ne lähikehitysympäristöt, ja niistä erityisesti nyt tietysti tämä luokkaympäristö, mikä meillä koulussa on oleellisin, miten ne muodostuu? Ja mistä ne tavoitteet ja toimintatavat tulee? Me joudutaan itse asiassa liikkumaan yhä kauemmas siitä yksittäisestä oppijasta, ja meidän pitää katsoa esimerkiksi kaveriryhmien dynamiikkaa, opettajien toimintakäytänteitä tai koulun toimintakulttuuria. Esimerkiksi, jos sinne luokkaan on onnistuttu muodostamaan sen kannustava ja virheet salliva yleinen ilmapiiri, niin se voi sitten rohkaista tämmöistä arempaakin oppijaa esittämään luovia ratkaisuja, vaikka ei olisi yhtään varma niistä. Ja sitten taas toisessa ääripäässä tietenkin on semmoinen kulttuuri, joka sitten ohjaa ennen kaikkea semmoisiin itseä suojelevien turvallisten valintojen tekemiseen tai epäonnistumisen pelkoon. Näitä oppijoiden keskinäisiä vuorovaikutustilanteita ja niitä oppimistilanteita määrittelee myös sitten sen koulun tai ryhmän kokoonpano. Ja sen oppijaryhmien kokoonpanon reunaehdot määrittyy siellä koulussa osin jossain ihan muualla kuin siinä itse oppimistilanteessa. Eikä koulun henkilöstönkään toiminta selity pelkästään niillä henkilökohtaisilla ominaisuuksilla. Ja kaikki nämä kuitenkin saattaa vaikuttaa sit siihen, että minkälaisia lyhyen aikavälin tavoitteita siellä oppimistilanteessa asetellaan ja minkälaisia työskentelytapoja valitaan. Tai että minkälainen käsitys oppijalle muodostuu itsestään oppijana. Se, ketä siellä koulussa tai ryhmässä on, niin se määräytyy itse asiassa pitkälti sen mallin seuraavalla tasolla. Me ollaan meidän tutkimusryhmässä tutkittu tällä tasolla esimerkiksi kouluvalintoja, luokanmuodostusperiaatteita tai oppimisen ja koulunkäynnin tuen järjestämisen periaatteita. Ja kaikkiin niihin vaikuttaa vahvasti paikallinen koulutuspolitiikka. Ja niiden kohdalla erilaiset ratkaisut vaikuttaa sitten osaltaan siihen, että kuinka suuria ne yksilöiden väliset erot siellä opetusryhmissä on ja missä määrin saman koulun eri opetusryhmät esimerkiksi poikkeaa toisistaan. Ja sen lisäksi tietenkin paikallisilla opetussuunnitelmilla ja paikallisilla toimintakäytänteillä on tärkeä merkitys sille, että miten ne oppimistilanteet rakennetaan ja minkälaisia tavoitteita niille asetetaan. Ja näin ollen, jos me palataan nyt tähän edellä esitettyyn koulutuksen tasa-arvon ajatukseen, meidän pitää oikeastaan tarkastella kaikkia näitä asioita, ennen kuin me osataan ottaa kantaa sen tilaan. Ja kuten mä edellä jo totesin, niin se tasa-arvohan sijoittuu sitten malliin ihan tänne ulkokehille. Se on semmoinen tavallaan sellainen kansallinen ideologia, jota pyritään sitten eri tavoin konkretisoimaan niiden paikallisten toimintakäytänteiden kautta tällä mallin alemmilla tasoilla. Täällä ulkokehillä on tietysti muutakin. Siellä on esimerkiksi sitoutuminen inkluusion periaatteisiin ja tietenkin nämä meidän kansalliset opetussuunnitelman perusteet, joihin on kirjattu niiden tavoitteiden ohella myöskin näkyviin sitten tämä perusopetuksen arvopohja. Ja tästä me voitaisiin edetä tietenkin vielä kauemmas. Me voitaisiin tutkia, että miten opetussuunnitelman perusteisiin ja lainsäädäntöönkin heijastuu sitten tämmöiset globaalit koulutukselliset ideologiat. Ja edelleenkin me pystyttäisiin linkittämään nämä ihan yksittäisen oppilaan suoriutumiseen ja oppimisen edellytyksiin jossain siellä arjen oppimistilanteessa. Tällaista me siis pyritään tekemään näissä meidän laajoissa koulutuksen arviointitutkimuksissa. Ja koska me keskitytään niissä nimenomaan laajalaisen osaamiseen, niin näiden globaalien keskustelujen ymmärtäminen on itse asiassa yllättävänkin oleellista. Mutta otetaan tästä laajalaisesta osaamisesta kuitenkin esimerkki vasta lopuksi, ja keskitytään tässä kohdassa nyt katsomaan tätä edelleenkin ajankohtaista koronatilannetta, joka 2 vuotta sitten nyt ravisteli tätä meidän koulutusjärjestelmää ihan sen kaikilla tasoilla. Ensinnäkin kansallisella tasolla tehtiin hyvin nopeasti päätös siitä, että koulunkäynti jatkuu opetussuunnitelman perusteiden tavoitteiden mukaisesti, ja tätähän ei siis tapahtunut jokaisessa maassa. Kansallinen tahto oli Suomessa hyvin selkeä, ja näitä kansallisia ohjeistuksia ja linjauksia sitten julkaistiin sitä mukaan, kun niitä saatiin valmiiksi.
Mutta niistä huolimatta, varsinkin alkuvaiheessa, ne oppilaiden kokemukset niistä arjen oppimistilanteista saattoi olla todella vaihtelevia. Me ollaan toteutettu nyt 4 kansallista aineiston keruuta eri vaiheessa pandemiaa. Ja niiden tulokset osoittaa, että koulutuksen tasa-arvo vaarantui kyllä siinä pandemian alkuvaiheessa hyvin monessakin suhteessa. Ensinnäkin koulujen välillä esiintyi tosi suuria systemaattisia eroja siinä, että miten sitä etäopetusta toteutettiin. Toisekseen me havaittiin, että nuorempien oppilaiden etäopetus oli keskimäärin epästrukturoidumpaa kuin vanhempien, vaikka se pitäisi olla just päinvastoin. Ja siitä seurasi tietenkin perheille paineita. Kotitaustan merkitys saattoi korostua, eli riippuen siitä, että mitä vanhemmat pystyivät auttamaan lastaan. Tämä kaikki tietenkin johtui monesta eri tekijästä. Esimerkiksi siitä, että eri kouluissa ja kunnissa oli ennen koronaa hyvin vaihteleva tilanne näiden digitaalisten välineiden suhteen. Tai liittyen siihen, että missä määrin niitä erilaisia digitaalisia oppimisympäristöjä osattiin hyödyntää. Mutta kuitenkin myös siinä koronatilanteen alussa tehdyt paikalliset linjaukset näkyy. Ja samoin myöskin esimerkiksi koulujen henkilöstön erilaiset yhteistyökäytänteet. Ja vaikka rakenteet olisivat olleet toimivia, niin silti näiden yksittäisten oppimistilanteiden tasolla esiintyi vaihtelua siinä, että miten vuorovaikutuksellisia ne tilanteet oli. Ja tästä meillä on itse asiassa parhaillaan kehitteillä erillinen teoreettinen mallikin, koska sit pandemian myöhemmissä vaiheissa me havaittiin, ettei näitä etäopetuksen rakenteita ja vuorovaikutuksia enää pystykään erottamaan toisistaan, vaan itse asiassa hyvässä etäopetuksessa ne yhdistyy molemmat. Ja näiden havaintojen lisäksi meidän arvioinnit osoittaa myöskin vielä sen, että kuinka huiman harppauksen nämä meidän koulut on ottanut nyt tässä pandemian aikana etäopetuksen toteutuksessa silloin, kun tämä etäopetus on koskenut kokonaisia opetusryhmiä. Palataan nyt vielä lopuksi takaisin sen yksittäisen oppilaan tasolle ja siihen mun alkuperäiseen psykologiseen näkökulmaan. Tämä osa mallista on laajennettu oppimaan oppimisen viitekehyksestä ja se jakaa tämän oppimaan oppimisen osatekijät tämmöiseen kognitiiviseen osaamiseen ja sitten asenteisiin ja uskomuksiin, jotka ohjaa sen osaamisen käyttöä ja oppimistoimintaa uusia oppimishaasteita kohdattaessa. Näitä eri tekijöitä tarkastellessa niin on hyödyllistä, että me erotetaan osittain nämä tietoisuuden ulottumattomissa olevat mielen perusrakenteet ja sitten se tietoinen oman oppimisprosessin ohjaaminen. Ja tämän lisäksi tietenkin lähikehitysympäristön rajapinoille tarvitaan vielä nämä oppilaan sosiaaliset valmiudet ja niihin liittyvät tekijät. Tämä mielen kognitiivisten perusrakenteiden osuus tässä mallissa perustuu Andreas Demetriun teorialle. Ja se yhdistää ihan valtavan määrän kehityspsykologian, kognitiivisen psykologian ja psykometriikan tutkimusta. Ja tältä pohjalta nämä meidän arvioinnit on rakennettu sillä tavalla, että me mitataan ajattelua, oppimaan oppimista ja ongelmanratkaisua, ja me tehdään sitä sanallisen, kvantitatiivisen, kategorisen, kausaalisen ja periaatteessa myös sosiaalisen alajärjestelmän alueella. Ja sitten sen lisäksi me otetaan vielä huomioon myös tässä teoriassa mielen keskusjärjestelmäksi kutsutut perustoiminnot. Näiden eri alajärjestelmien huomioiminen on tosi tärkeää sen takia, että me mitataan laaja-alaista osaamista ja me halutaan kuitenkin kytkeä se oppiainepohjaiseen opetukseen. Mutta myöskin sen takia, että kun me puhutaan oppimisen ja koulinkäynnin tuesta, niin oppimisvaikeudet usein kohdistuu näihin rajallisesti joko yhdelle osa-alueelle tai muutamalle niistä. No tähän meidän malliin on lainattu Demetriun teoriasta myöskin tämä tietoisen minän taso, sen oman oppimisprosessin aktiiviseksi ohjaamiseksi. Mutta sen lisäksi me ollaan lisätty tähän viitekehykseen nyt tämmöisiä keskeisempiä motivaatioita ja affektiivisia perusrakenteita koskevia teorioita, joihin se Demetriu ei toistaiseksi nyt ole vielä kovinkaan paljon keskittynyt, koska vasta näistä muodostuu se, mikä oppimaan oppimisen viitekehyksessä määritellään taidoksi ja haluksi sitoutua uusiin oppimishaasteisiin. Jos me lähdetään liikkeelle täältä mallin ytimestä, niin meidän toimintaa näissä oppimistilanteissa, niin siihen vaikuttaa meidän persoonallisuus, meidän arvot ja emootiot, jotka on vain osittain meidän tietoisuuden piirissä. Mutta ne kuitenkin vaikuttaa siihen esimerkiksi, minkälaisia tavoitteita me asetetaan itsellemme siinä oppimistilanteessa, tai miten me reagoidaan epäonnistumisiin. Ja tänne keskelle me voidaan sijoittaa myös motivaatioteoriat, ja niistä varsinkin toi kolmiolla havainnollistettu toiminnan kontrolliteoria on ollut meillä tosi paljon käytössä, kun me tarkastellaan oppijan käsityksiä itsessään suhteessa siihen oppimistilanteen tavoitteisiin. Ja tästä kuviosta puuttuu vielä kaikki sosiaalisia taitoja koskevat teoriat, koska ne ei mahtunut tähän. Mutta jo tällaisenään niin tämä kuvio on aikamoinen teoreettinen sekamelska. Ja tämä teoreettinen sekamelskahan johtuu tietysti siitä, että mikään yksittäinen teoria ei vaan pysty kuvaamaan sitä, että mitä kaikenlaisia tekijöitä meillä on samanaikaisesti vaikuttamassa siihen, että mitä ja miten opitaan ja mikä se koulun rooli on oppimisen ohjaajana.
Ja just tämän vuoksi niin me ollaan otettu meidän tutkimusryhmässä yhdeksi tärkeäksi tavoitteeksi myös tämän teoreettisen jäsennyksen tekemisen, että me ymmärrettäisiin, mitä siellä koulutuksen arviointitutkimuksissa oikeastaan pitäisi mitata, jos me halutaan tehdä päätelmiä koulutuksen tasa-arvosta. Mutta se, miten me ollaan tehty näitä analyysejä viime vuosina, se on perustunut paitsi näille osaamistehtäville ja asennekyselyille, mutta myöskin tämän oppilaan tehtävän aikaisen toiminnan tarkasteluun, niin sanotun logitietoanalyysien kautta. Ja nämä logitietoanalyysit ovat tosi mielenkiintoista uutta tietoa nimenomaan tästä tietoisen oppimisprosessin ohjaamisesta. Meillä on iso tutkimushanke käynnissä koulutuksen digitalisaatiosta ja oppimisen arviointien kanssa yhdessä. Se on tuonut esimerkiksi viitteitä siitä, että nämä oppilaiden kehittyneet taidot toimia digitaalisissa tehtäväympäristöissä, niin ne näkyykin sitten ongelmanratkaisustrategioiden muuttumisena. Vaikuttaa itse asiassa siltä, että tämmöiseen systemaattiseen ajatteluun perustuva strategia, niin sen käyttö on vähän vähentynyt ja sen sijaan ratkaisuja löytyykin useammin siellä yrityksen ja erehdyksen kautta. Eli kokeilemalla sitten lopulta löytyy se oikea vastaus, joskus jopa useammin kuin mitä tätä aikaisemmin, jos vaan jaksaa yrittää. Mutta ratkaisuun päädytään eri tavalla. Lopputulos ei ole ehkä huono. Ja se, mikä koulutuksen tasa-arvon kannalta on näissä tuloksissa myönteistä, on se, että sukupuolierot, mitkä on perinteisesti Suomessa ollut isoja, niin on näissä pienempiä. Mutta me ei ehkä silti kuitenkaan toivota sitä, että nämä digitaaliset apuvälineet ohjaisi oppilaiden toimintaa poispäin tämmöisistä mentaalisista ponnisteluissa kaikissa oppimistilanteissa. Koulutuksen arviointitutkimus on hyvin laaja kenttä, ainakin jos sitä lähestyy tällä tavalla samanaikaisesti kaikilta eri tasoilta käsin. Meidän hankkeet ja niiden aineistot on tyypillisesti hyvin suuria. Ja sitten kaiken lisäksi meillä on ollut vielä pyrkimyksenä toteuttaa nämä arvioinnit mahdollisuuksien mukaan seurantatutkimuksina, koska vasta niissä pääsee tarkastelemaan osaamisen ja niitä tukevien uskomusten kehitystä ja näiden erilaisten kehitysympäristöjen todellisia vaikutuksia kaikilla eri tasoilla. No kukaan tutkija ei tietenkään voi tehdä tällaista yksin, eikä mikään tieteenala yksin pysty selittämään sitä, että mikä oppimiseen ja sen edellytyksiin vaikuttaa. Tässä luennossa on nyt esitelty tämmöinen monien isojen teorioiden synteesi, ja se on vain yksi yritys hallita pientä osaa kokonaisuudesta. Ja tästä puuttuu vielä monia tosi tärkeitä näkökulmia kokonaan. Mutta kuitenkin tämä tuo esiin sen, että miten tärkeää tämmöinen monitieteinen laajapohjainen yhteistyö on, kun me ratkotaan kysymyksiä, jotka on samalla todella arkipäiväisiä ja kaikkia koskettavia, mutta joissa erilaiset ratkaisut voi johtaa lasten ja nuorten elämän kannalta hyvinkin erilaisiin lopputuloksiin.